miten sä ajattelisit sitä, että kun, miten Suomessa tätä terveysneuvontatyötä tällä hetkellä tehdään? Ja mitä me voitaisiin oppia Tanskasta? Mutta kerropa nyt eka, miten me tehdään Suomessa yleensä terveysneuvontatyönä. No kyllähän tämä niin kuin Helsingissä toimii. Kyllähän täältä saa niin kuin puhtaat välineet. Ja tämä niin kuin perusterveysneuvonta, miten me se nyt niin kuin nähdään, tai mihin laki antaa nyt niin kuin puoleen, että saat puhtaat välineet ja saat niin kuin siellä mahdollisesti, jos nyt puhutaan symppiksistä tai jostain muusta täällä Helsingissä, mutta et ei tässä nyt hirveän pitkälle tarvitse mennä. Tuossa mä, Keusoteko se on nyt, niin. Toi Keski-Suomen alue, että jos sä ajattelet, että sä asut Tuusulassa ja sun terveysneuvontapiste on joko Tikkurilla tai Hyvinkää, niin joo. Siinä tässä ei mennä hirveän pitkälle. Isoissa kaupungeissa toimii. Se on totta, että alueelliset erot on hurjia. Joo. Ja jos ajatellaan niin terveysneuvontatyöhön, jos mä nyt itse ajattelen, että mitä kaikkea sinne kuuluu, niin sinne kuuluu rokottamiset, HIV-hepatiittitestaamiset. Siellä on mahdollista tavata lääkärisairaanhoitaja, sosiaaliohjaaja tai sosiaalityöntekijä. Siellä ohjataan neuvotaan asumisen kanssa, työn toimeentulotuen. Siellä ohjataan pistämiseen, turvallisempaan huumeiden käyttöön ja yritetään tietenkin myöskin ohjata hoitoon. Mutta Suomessa sitten kuitenkin sen, kun sulla on ne huumeiden käyttövälineet, niin sä lähdet ulos käyttämään. Niin mitä lisäarvoa se toisi, jos meillä olisi käyttöhuoneet vaikka terveysneuvontapisteiden yhteydessä, miten sä ajattelet sen? Niin vai lähdet sä ulos käyttämään vai menet sä sinne syyppiksen vessaan käyttämään? Olen myös päivystänyt siinä vessan ulkopuolella, sen tiedän kyllä. Tää on se, että jotenkin mä kuvaan tätä niin hyvin, että nyt jos mä ajattelen vaikka sen symppiksen nyt tuosta, niin, vessat on nyt varattu ollut 15 minuuttia, henkilökunta koputtaa siinä, että hei, tulkaa ulos, niin siinä on tämmöinen 4 senttiä ove enää välissä. Että onko tässä mitään järkeä, kun me kaikki tiedetään, mitä siellä tapahtuu. Tai että ne menee, jos nyt puhutaan vaikka siitä Kontulasta, niin ne menee sinne parkkihalliin talvella tai johonkin muuhun ja ne pistää siellä niin kuin epästerileissä rappukäytävissä ja jotenkin muuta, että mikä, niin tätä mä niin kuin mietin, että onko tässä enää mitään järkeä, että siinä on vaan se ovi välissä, etteikö se voisi olla. Ja tällä mä ehkä hainkin sitä, että nyt jos sä oot siellä töissä ja se ovi olisikin auki, niin sä näkisit, että sillä Pialla tai Mikolla, niin okei, nyt täällä on pahasti tulehtunut käsi. Nythän mä en sitä näe, kun se ovi on. Se tulee sieltä, se vetää paidan päälle ja lähtee. Mä pääsisin siinä jo tähän, viittaan tällä siihen keskusteluun aina, kun täällä puhutaan, että täällä ei ole nopeita opiaatteja, että ihmiset ei kuole yliannostuksiin. Niin kuin siis yliannostuksiin niin kuin nopeasti, niin. Vaan että ne on sen Subutexin, metadonin, viinan, pillereiden yhteiskäyttöä, ne nukkuu yöllä pois tai niin kuin hengityslama tulee. Mutta kun se on paljon muuta, se terveysneuvonta, nimenomaan tulehduksia, rokottamisia ja muuta, että tällä mä viittaan niin kuin tähän, että me päästäisiin niiden ihmisten kanssa niin kuin kontaktiin siinä tilanteessa, kun me pystyttäisiin. En mä tarkoita, että siellä Mirka alkaa auttaa pistämään ketään ihmisiä. Se ei tietenkään. Se ei ole ehkä mun homma. Niin. Ja mä luotan, että nämä ammattihumeiden käyttäjät, jotka on oikeasti kunnolla riippuvaisia, on tehnyt sitä pistämiskauan, niin hehän pistää ja löytää suonensa paremmin kuin me ammattilaiset. Mutta jos ajattelee myöskin sit henkilökunnan kannalta, niin kyllähän se on aika jäätävää, että kun se ovi on ollut 15 minuuttia kiinni, niin olla siinä oven takana ja miettiä, että onko siellä joku kuollut vai hengissä. Mutta siinä on omanlaiset työterveysriskit ja muutkin sit tietenkin olevissa, kun ne ruiskut, että onko ne asiallisesti sit siellä vessassa roskissa vai jossain piilotettuna. Ja jos ajattelee Tanskaa, niin Tanskassahan tehtiin siis lakiin asetus, että nämä käyttöhuoneet sallitaan. Eli tämä on terveydenhuollollinen toimenpide siltä osin. Eli varmaan sellaista selvitystä Suomessakin olisi paikallaan. Onko jotain vielä, mitä pitäisi suomalaisesta huumepolitiikasta sanoa? Mikä olisi niin kuin kaikista tärkeintä, jos me ajatellaan suomalaista huumepolitiikkaa? Yleensä on kuullut, että asiakaskunta on silleen, että se rangaistaako vai eikö, niin se ei paljon vaikuta.
enää siinä vaiheessa. Niin jos tämä on niin kuin surullista, että joudutaan aina niin kuin rahan kautta perustelemaan. On se sitten vinkkien perustamiset tai käyttöhuoneet tai johonkin, että mitä maksaa jonkun käyttäjän HIV tai mitä maksaa. Amputaatio tai joku. Niin, tehohoito. Et kun ajateltaan sitä niin kuin ihmistä. Ja sitten jos mä nyt ajattelen, mä voin sanoa henkilökohtaisesti tuntevani aika monta huumeriippuvaista, niin kuin sanotaan vahvasti huumeriippuvaista ihmistä. Niin en mä kyllä ole hirveän montaa niistä nähnyt vankilassa raitistuva. Joku sen mä oon. Se semmoinen visio siitä, että Suomen vankiloissa ei ole huumeita, niin se on ihan huuhaata. Niitä on ollut jo 80-luvulla ja siitä eteenpäin ja varmaan paljon sitä ennenkin. Et mikä se on sitten se määrä? Et täällä on tietenkin puhuttu Portugalin mallista ja Norjasta ja Tanskasta ja jotain muuta. Näistä kaikista tulee semmoinen, mitä he sanovat, että perustakaa se Helsingin malli tai se Suomen malli. Näin mäkin sen ajattelen, että Suomen malli tässä tarvitaan. Kyllä. Mikä on se syy, että sä haluat olla irti huumeista ry:n toiminnassa mukana? No, voi, mitenköhän mä sanoisin. Miksi sä tulit hallitukseen oikein tiiviisti? No sä pyysit mua hallitukseen ja mä oon 98-7 täällä ekan kerran siellä Kronikassa käynyt jossain läheisten ryhmässä puhumassa. Mutta varmaan sen takia, että tää on kumminkin semmoinen instanssi tai semmoinen järjestö, minkä mä koen niin kuin tärkeäksi. Et näitä on hirveästi kaikenlaisia erilaisia järjestöjä ja muuta. Ja mä mietin aina, että jos mua tämmöisiä pyydetään tai jos mä meen haastatteluun tai johonkin, että niistä olisi jotain hyötyä jollekin. Ja mä ajattelin, että mulla on täällä, että kun mä muistan tämän järjestön niin kuin menneisyyden ja sitten kun sä tulit esimerkiksi tänne ja mä ajattelin, että nyt täällä olisi varmaan mulle annettavaa, kun mä en enää koe, että se mun niin kuin toipumiskokemus on ehkä se juttu, vaan se mun ammatti ja tämä haittoja vähentävä työ ja kaikki tämmöinen, niin mä ajattelin, että mä sovin tähän porukkaan hyvin niin kuin semmoisena niin. Vähän sieltä marginaalista ehkä tulevana ihmisenä. En mä tiedä, oliko tämä nyt niin lyhyt vastaus. No, mutta tämä oli hyvä vastaus mun mielestä ja niinhän sä sovitkin. Jos ajatellaan, millainen meidän hallituksen porukka on, niin aika hauskaa meillä on ollut yhdessä, vaikka vakavia asioiden kanssa tehdään töitä. Kyllä. Suurkiitos JP ja tsemppiä ja onnea työhön ja tosi tärkeää, että sä olit töissä siellä Köpiksessä ja tuot sitä tietoa meille tänne Suomeen. Se on kullanarvosta. Kiitos.